Oletko koskaan katsonut hämähäkkiä silmiin? Kannattaa kokeilla. Se saattaa nimittäin katsoa uteliaana takaisin. Niin tekevät ainakin hyppyhämähäkit, nuo pikkuiset marakatit ja 8-jalkaisen maailman älyköt. Niillä on 2 isoa etusilmää, jolla ne skannaavat maisemaa ja tekevät kulmiulotteista reittisuunnittelua. 6 muuta silmää ovat epätarkempia, mutta ne tarjoavat näkymän kaikkiin suuntiin. Tosiaan, hyppyhämähäkeillä on 8 silmää, ja ne on sijoiteltu tällä tavalla ympäri päätä. Itse asiassa silmien sijainnin perusteella näkee heti, että kyseessä on hyppyhämähäkki. Muutaman muunkin kotimaisen hämähäkkiheimon pystyy tunnistamaan pelkästään katsomalla, miten silmät ovat sijoittuneena ympäri sen päätä. Tämä on siinä mielessä mukava asia, että hämähäkkien lajimääritys on aika hankalaa ja yleensä vaatii suorastaan mikroskooppikuvaamista. Ilveshämähäkeillä on suoraan eteenpäin 2 silmää ja niiden yläpuolella 6 kulmion muotoinen kuvio. Vaaksiaishämähäkeillä puolestaan on tällainen järjestely. 2 silmää katsoo suoraan eteenpäin ja kummallakin sivulla on 3 silmän kokonaisuudet. Juoksuhämähäkeillä on suoraan eteenpäin 4 silmää ja pään päällä toiset 4 samanlaisessa muodostelmassa kuin arpakuutiossa 4. Lopuksi vielä erikoisuus eli ruskohämähäkki. Niillä on vain 6 silmää, jotka on aseteltu kuvan mukaisesti. Suomessa ruskohämähäkkiin voi törmätä ainoastaan luonnontieteellisessä museossa Helsingissä.